Hyvää iltaa kaikki paikalla olijat ja myös siellä etäyhteyksien päässä kuuntelevat ihmiset. Tervetuloa presidenttiehdokas Jussi Halla-ahon vaalikampanjan avajaistilaisuuteen. Mulla on kohta ilo esitellä teille ensimmäistä kertaa ikinä Jussi Halla-ahon vaalivideo virallisesti täällä. Sitä ennen käydään kuitenkin lyhyesti illan aikataulu läpi. Meillä on täällä paikalla Suomen parhaimpia puhujia, jotka on tullut osoittamaan tukensa meidän presidenttiehdokkaalle Jussille. Aluksi vaalipäällikkö, puoluesihteeri Harri Vuorenpää tulee tuomaan tervehdyksensä. Vuorenpään jälkeen hyvinkin nerokkaista sutkautuksistaan tunnettu kansanedustaja Teemu Keskisarja on luvassa, jonka jälkeen pääsee ääneen ministeri Wille Rydman. Sokerina pohjalla meillä on luvassa puolueen puheenjohtaja, valtiovarainministeri Riikka Purra ja tietysti ehdokas itse, eli Jussi Halla-aho. Sen pidemmittä puheitta mennään katsomaan, mikä video meillä pärähtää kohta myös televisioesitykseen. Suomi tarvitsee sellaisen presidentin, joka kykenee ennakoimaan tulevaisuutta, ei sellaista, joka herää todellisuuteen katastrofin jo ollessa päällä. Jussi on ollut koko ajan oikeassa kaikesta. Maahanmuutosta, Venäjästä, Natosta, taloudesta, kaikista Suomen kohtalon kysymyksistä. Presidentti joutuu usein varsin kovan paineen alle. Ajatuksen on pysyttävä kirkkaana myöskin niissä paineisissa hetkissä. Jussi on yksi kylmähermoisimmista poliitikoista, mitä tiedän. Ja hän ei hetkeksikään unohda sitä, mikä on kaikkein tärkeintä. Hänelle Suomen etu tulee aina ykkösenä. Jussi Halla-aho, Suomen presidentiksi. Tykkäsittekö te siitä? Katsotaan jo sillan päätteeksi, saadaan uusinta. Eiköhän toivoteta isoin aplodein puoluesihteeri vaalipäällikkö Harri Vuorenpää tänne. Kiitos. Harri. Arvoisa herra puhemies, arvon ministerit, kampanjaväki, median edustajat ja muut vieraat. Sydämellisesti tervetuloa tänne perussuomalaisen puolueen järjestämään presidenttiehdokkaamme eduskunnan puhemies Jussi Halla-ahon vaalikampanjan avaustilaisuuteen. Hyvät naiset ja herrat, ensi vuoden tammikuussa tulee tällä maalla olemaan äärimmäisen tärkeä valinta edessään. Me tulemme valitsemaan maallemme presidentin seuraavaksi 6 vuodeksi. Lopullinen valinta tulee todennäköisesti varmistumaan vasta helmikuun puolella vaalien toisella kierroksella. Presidentin valtaoikeuksista ja erityisesti niiden kaventumisesta on puhuttu paljon. Mikä on presidentin rooli nykypäivänä? Onko sillä merkitystä? Valtaoikeuksista riippumatta sanoisin, että sillä on todellakin merkitystä. Presidentti on tämän maan kasvot muuhun maailmaan. Suomen ykkösedustaja. Eikä pelkästään sitä, presidentti on myös arvojohtaja. Häntä kuunnellaan, hänen mielipiteillään on painoarvoa, ja niissä kaikista tiukimmissa paikoissa, kun kansakunnan turvallisuus on uhattuna ja maa tarvitsee vahvaa johtajaa, presidentti on se, kenen puoleen käännytään. Mitä ominaisuuksia presidentillä tulisi siis olla?
Presidentin tulisi olla kokenut, rohkea, määrätietoinen, joukkojaan esimerkillään edestä johtava ja muita ihmisiä kuunteleva. Sellainen ihminen, joka ei pelkää sanoa totuutta ääneen, joka on ajan kuluessa johdonmukaisesti samaa mieltä asioista. Tuuliviirejä emme presidentin linnaan tarvitse, kuin korkeitaan katolle. Presidentti ei epäröi laittaa itseään likoon silloin, kun yhteinen etu sitä vaatii. Hän näkee ennalta, mitä tuleman pitää, ja uskaltaa toimia sen mukaisesti. Ja ennen kaikkea presidentin tulee olla henkilö, jolle Suomi ja suomalaiset ovat ensisijalla aina ja joka tilanteessa. Hyvät naiset ja herrat, me olemme äärimmäisen onnekkaita. Meillä on ehdokas tulevissa vaaleissa, joka on kaikkea edellä mainittua. Näitä ehdokkaita on tosin vain yksi, mutta emme me enempää tarvitsekaan. Jussi Halla-aholla on kaikki ne ominaisuudet, mitä Suomen presidentillä tulisi olla. Hän on presidentti, jonka tämä maa tarvitsee. Hän on presidentti, jonka tämä maa ansaitsee. Tehdään tästä yhdessä totta ja käydään kaikki vaalien molemmilla kierroksilla kirjoittamassa äänestyslippuun oikea numero ja tehdään Jussista presidentti. Kiitos. Iso kiitos, Harri, puheestasi. Juuri näin tehdään Jussista presidentti. Seuraavana toivotetaan lavalle tervetulleeksi kansanedustaja, sanataituri, historioitsija Teemu Keskisarja. Tervetuloa. Arvoisat myötäihmiset, älkää narratko toisianne narratiiveilla. Tuntekaa luissanne ja ytimissänne Suomen tarina. Jääkauden ja ilmastonmuutoksen välillä 10 000 enimmäkseen viheliäistä vuotta. En silti nyhkytä tänään uivasta luonnosta ja hallasta ja tulesta ja verestä, vaan tarinallistan maan mainioimman juonen käänteen. Se sattui 5 sukupolvea sitten. Supi-suomalaiset saivat ja väkisin ottivat vastuun isänmaastaan ja äidinkielestään. Tänään Twitteristä trendaa irvailu Impivaaralle. Historiat tajuttomat tuskin tietävät paikkaa kansalliskirjailija Aleksis Kiven luomukseksi. Impivaara sielun maisemaltakaan ei ollut tampioiden umpio. Suomen taiteiden tarina ei mene niin, että plagioimme parempiamme. Kirjailijat, maalarit, säveltäjät toki vaikuttuivat kansainvälisyyden kirjosta, mutta alla seisoi kotoperäisin peruskallio. Vakaumus siitä, että suomalaisuus on jokikisen kirjaimen, nuotin ja siveltimen vedon väärti. Minä melkein 5 veisaan joulukuun 6. 1917. Ennen valtiota koittivat kulttuurin ja sivistyksen itsenäisyydet monikossa. Alistetussa 1800-luvun kehitysmaassa teki terää taloudellinen itsenäisyys. Homma vähitellen toimi. Ei enää veriveroa Ruotsin kunkkujen kunnian kentille. Suomen senaatti valtiopäivät jokseenkin ominpäin päättivät, rahoitammeko Sevastopolin linnoitusta vai Saimaan kanavaa, kansakouluja ja rautateitä. Revi siitä Suomi kuntoon. Nälän hätäisimmillään Suomi-neito oli saattohoitokondiksessa, mutta ihmeen nopeasti se elpyi monien itsenäisyyksien myötä. Siellä tarinan alussa sääty-yhteiskunta orjuutti ja vähintään kyykytti rahvaan. Hengenviljely, koulutus, affärit, arjen asiakirjat, hallinto, virastot, oikeuslaitos, kaikki på svenska. Suomalaisuusliikkeessä arvommekin ansaitsimme. Fennomania eli Tuomi Kiihko loi ihmisarvon ja ekan aavistuksen tasa-arvoa. Oikeus ja totuus voittivat kielitaistelun.
Betrefolkissa oli hyviä häviäjiä. Tuonnempana tarinassa kauna ei pelannut kovin isoa roolia. Hypin yli juoksuhautojeni ja väitän teille, että 1900-luku oli vuosisadoista paras. Suursäätila, melko paha, mutta inhimillisen kehityksen mittarit Impivaarassa plussan puolella lopulta helteeksi asti. Kohoaminen ei johtunut hyvästä herraonnesta, vaan siitä, että Suomen tarinaa tykittivät pienet ja keskikokoiset ihmiset. Kelpo kansanryhmä, ruista ranteessa, älliä päässä sekä sielukas uskonto tai asiallinen arvopohja. Suomalaiset rakensivat näköisensä yhteiskunnan ominaispiirteenä ylihuomisesta huolehtiminen. Se ominaispiirre ei periydy geeneistä, vaan kansallisvaltiosta, joka hyötyy työstään ja uhrauksistaan itse ja vastasi historiastaan ikiomille jälkipolville. Olen menneisyyden vanki, liikanimeltäni Teemu Keskiaika. En ihannoi nykyisyyttä. Liian moni hokee, että itsemäärääminen lainsäädännössä, maahanmuutossa ja raha-asioissa ei nyt vaan ole tätä päivää. Suomen tositarinan pelasti kova, kiva, kaunis sana, kansallismielisyys. Kansallismielisyyden vastakohta ei ole kansainvälisyys, vaan kansallismielettömyys. Olen persuluonteeltani synkistelijä ja pessimisti isolla P:llä. En usko oikeuden voittoon. Kansallismielettömyys jyrää meitin. Monikulttuurin moolok mielee kitansa kaikkeuden. Ja lopulta ajan henki puhaltaa Suomen presidentin tilalle EU:n osavaltion hoitajan. Niin, mutta nyt H-hetkellä sapetustani lievittää yksi seikka. Saappaat jalassa kaatuminen ja potkiminen. Tulevaisuudessa kumarramme komissarien neuvostovallalle, ja ripustamme koulujen seinille presidenttien riviin osavaltion hoitajien kuvia kansallismielettömyyden kehyksissä. Mutta arvoisat myötäihmiset, vielä elää isäin henki. Ennen nöyryytymistä me teemme piruuttamme jotakin historiallista. Vaalitaistelemme Jussi Halla-ahon itsenäisen Suomen viimeiseksi presidentiksi. Tuhannet kiitokset Teemu Keskisarja. Eiköhän anneta vielä kerran yhdet isot aplodit Teemulle. Seuraavana meillä on vuorossa hänkin tunnettu hyvä sanankäyttäjä, elinkeinoministeri Wille Rydman. Tervetuloa. Kiitos Jessica ja Jussin tukijat. Tehtävä on varsin haastava, kun joutuu puhumaan Suomen yhden loistavimman retorikon, eli Teemu Keskisarjan jälkeen, mutta yritän siitä huolimatta pärjätä omalla kovasti vajaammalla tyylilläni. Hyvät ystävät, olen usein, mutta jo aika pitkän aikaa sitten käyttänyt sellaista lakmustestiä hyvän presidenttiehdokkaan määritteeksi, että uskaltaisitko päästää tuon miehen tai naisen kahdestaan Vladimir Putinin kanssa samaan huoneeseen neuvottelemaan ilman, että vähän jänskättää, että mitäköhän se tulee luvanneeksi tai sanoneeksi. No, tänä päivänä Vladimir Putinin kanssa ei varmaan kovinkaan moni valtionjohtaja kahden kesken samaan huoneeseen mene neuvottelemaan, eikä varmaan Suomenkaan tasavallan presidentti, mutta se ei poista sitä,
että myös tuleva tasavallan presidentti tulee joutumaan moniin todella vaikeisiin ja pahoihin paikkoihin. Semmoisiin tilanteisiin, missä ollaan kahden kesken erilaisten suurvaltajohtajien kanssa, joilla on monenlaisia intressejä. Myöskin sellaisten johtajien kanssa, jotka on sitä mieltä, että Suomen pitäisi jotakin maksaa ja Suomen pitäisi sitoutua johonkin sellaiseen, mihin Suomen ei kannata sitoutua. Ja iso kysymys on se, että kun me valitsemme uuden tasavallan presidentin, niin uskommeko me siihen, että näissä kaikkein paineistetuimmissakin tilanteissa se tasavallan presidentti on sellainen, jolla pysyy kirkkaana mielessä päässä se, että mitä varten hän on tullut valituksi tehtäväänsä. Ketä hän edustaa, minkä kansakunnan ensimmäinen ja tärkein edunvalvoja hän on. Minusta on selvää, että meillä on yksi presidenttiehdokas, jonka suhteen tätä ei tarvitse jännittää pätkääkään, ja se on Jussi Halla-aho. Kuten sen perustuslakikin määrittää, ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa tässä maassa johtaa tasavallan presidentti. Se on kovaa politiikan ydintä, kovaa turvallisuuspolitiikan ydintä. Se ei ole taivaanrannan maalailua, haihattelua, unelmointia, kaukaisten visioiden maalaamista ja globaalien suuremmoisten unelmien maalaamista jonnekin seinälle, vaan se on sitä maailmaa, jossa Suomi joutuu pienenä kansakuntana hyvin vaarallisessa ristiaallokossa pitämään huolen siitä, että me pärjäämme, että me selviämme. Tämä on sellainen maa, joka ei määritä tämän maailmanpolitiikan olosuhteita, mutta tämä on sellainen maa, jonka täytyy vaikeimmissakin maailmanpolitiikan olosuhteissa tehdä parhaansa ja pärjätä, luovia siinä. Ja tällöin tarvitaan sellaista johtajaa, joka nimenomaisesti ei ole haihattelija, ei unelmoija, vaan joka on jopa brutaalin realistinen, mitä tulee niihin haasteisiin ja uhkiin, joita tällainen pieni kansakunta tämmöisenä vaativana aikana joutuu kohtaamaan. Jussi Halla-aholle nämä asiat ovat täydellisen itsestäänselviä. On myöskin niin, että presidentin pitää kyetä näkemään vähän nenäänsä pidemmällekin kuin vain juuri tämän hetken trendejä, muoti-ilmiöitä. Hänen tulee kyetä ennakoimaan tulevaisuutta. Hänen tulee kyetä lukemaan oikein niitä ajanmerkkejä, niitä olennaisia ilmiöitä, jotka tätä yhteiskuntaa muokkaavat. Jussi Halla-aho on näkijä. Ei ole kovin kaukaa sanottua, että hän on ollut koko ajan oikeassa kaikesta. Hän näki maahanmuuton ongelmat jo kauan aikaa ennen kuin Suomessa uskallettiin näistä asioista julkisesti edes puhua. Hän näki Venäjän luonteen, Vladimir Putinin luonteen jo kauan aikaa ennen kuin Suomessa tämmöisistä asioista julkisesti puhuttiin. Sinä aikana, kun vallitseva poliittinen konsensus oli sitä, että hyvää ulkopolitiikkaa on edistää erinäköisiä kaasuputkihankkeita tai vastaanottaa kissoja tai luopua maamiinoista, kaikin tavoin edistää sellaisia hankkeita, jotka nimenomaisesti vaarantavat tämän isänmaan tulevaisuuden. Jo tuolloin Jussi Halla-aho oli hereillä. Hän on ollut hereillä myöskin kaikista niistä haasteista, joihin joudumme vastaamaan nyt hallituksena, talouteen liittyen ja muihin. Hän on ollut koko ajan hereillä, pitänyt tämän maan puolta, ollut myöskin rohkeasti puhumassa sellaisten asioiden puolesta, jotka eivät ole välttämättä juuri tässä hetkessä suosittuja, mutta joiden tekeminen on välttämätöntä, jotta tämä maa pärjää myöskin tulevaisuudessa. Tällaisen presidentin Suomi tarvitsee. Uskallan myöskin väittää, että tulevan 6 vuoden aikana Ukrainan sota joko päättyy tai se ainakin muuttaa merkittävästi muotoaan. Päättyykö se hyvin, päättyykö se huonosti, emme vielä tiedä. Riskit ovat suuria ja panokset korkeita. Onkin niin, että tulevan tasavallan presidentin kautta tulee vahvasti määrittämään se, mitä Ukrainan rintamalla tapahtuu. Kukistuuko Ukraina, voittaako Ukraina, miltä näyttää maailma sen konfliktin jälkeen. Tällaisessa tilanteessa on äärimmäisen kova etu, jos meillä on sellainen tasavallan presidentti, joka tuntee syvällisesti Ukrainan,
tuntee syvällisesti Venäjän, tuntee syvällisesti globaalit lainalaisuudet, maailmanpolitiikan luonteen, ymmärtää kieliä, osaa lukea kulttuurisia erityispiirteitä niillä alueilla, joissa Euroopan tulevaisuus tällä hetkellä ratkeaa. Meillä on mahtava tilaisuus valita tasavallan seuraavaksi presidentiksi näkijä ja tekijä Jussi Halla-aho. Iso kiitos Ville tuestasi ja puheestasi. Seuraavat kaksi puhujaa eivät juuri esittelyjä kaipaa. He molemmat ovat henkilöitä, jotka ovat vaikuttaneet tämän perussuomalaisen liikkeen koko tulevaisuuteen mitä merkittävimmällä tavalla. Heistä ensimmäisenä perussuomalaisten puheenjohtaja valtiovarainministeri Riikka Purra. Tervetuloa. Oikein hyvää iltaa, arvoisat vieraat, hyvä media ja rakkaat perussuomalaiset. Ulko- ja turvallisuuspoliittinen, mutta myös sisäpoliittinen tilanne Suomessa on siirtynyt selvästi konservatiiviseen suuntaan, jopa oikealle. Eduskunnan keskustelut ja kannanotot, yleinen julkinen keskustelu, jopa median painopisteet. Osin kyse on tietenkin retoriikasta ja poliittisesta opportunismista, mutta niiltä osin kun muutos liikuttaa oikeasti Suomen kansaa, se vaikuttaa päätöksentekijöihin ja vaaleissa mittelöiviin ehdokkaisiin. Mahtaako moni edes muistaa, millaista keskustelua käytiin vielä hetki sitten, esimerkiksi Suomen rajakysymyksistä, Venäjään liittyen, ilmastopolitiikasta, identiteettipolitiikan hullutuksista. Kaikissa on muutoksia ja siirtymiä järjelliseen tai ainakin järjellisempään suuntaan. Idealistinen haihattelu ei ole tällä hetkellä kovassa huudossa, eikä hyveabstraktinen maalailu. Lähes kaikki politiikassa presidentin vaaleissa kertovat olevansa nykyään realisteja, mikä tietenkin inflatoi koko käsitteen aivan samaan tapaan kuin on tapahtunut liberalistille tai feministille. Mutta maailmassa tapahtuu, mutta vaikutusta on tietenkin myös sisäpolitiikan muutoksilla. Suomen hallitus vaihtui, puolueetkin yhtä lukuun ottamatta hallituksessa, ja kesän rasismispektaakkelia lukuun ottamatta olemme paineet varsin erilaisten asioiden parissa kuin kevyellä ylätasolla emotionalistisessa maailman syleilyssä. Mutta myös oppositiossa on tapahtunut vastaavaa siirtymää. Edes vihreät ei eduskunnassa enää kehtaa operoida ihan niin paljon tarumaassa kuin aiemmin. Tai ainakaan puolue ei saa sille jostain syystä näkyvyyttä. Ja tämä kaikki siis tilanteessa, jossa vasemmisto-oikeisto-ulottuvuus on muuten edelleen voimissaan, samaan aikaan kun hallitus edistää varsin kunnianhimoista talous- ja reformilinjaa. Tilanteesta voi tietenkin saada jonkinlaista toivoa. Ehkä kaikki järki ei olekaan menetetty ja opimme vielä olemaan. Oppisimmeko puolustamaan vielä itseämme, puolustamaan Suomea, suomalaisuutta, sitä hyvää, jota meillä on, taistelemaan sen eteen, mitä meillä täällä on. Toisaalta palaan pessimismiin, kuten edustaja Keskisarjakin. Politiikan mielenliikkeet ovat pikaisia ja yllättäviä. Tiedämme kaikki, miten todennäköistä on, että aina seuraavissa vaaleissa heiluri hyppää parlamentaarisesti laidalta toiselle. Järjestyksen mukaan oikealta vasemmalle, vasemmalta oikealle, sitten ehkä taas oikealle. Kaikki kunnia demokratialle ja kansan kulloinkin vetoavimmalle, myyvimmälle idealle, mutta kuitenkin minä vaikerran myös jatkuvuuden puolesta. Tietenkin talouden, mutta erityisesti maahanmuuton. Niin tärkeä kuin se edellinen onkin, kyse on kuitenkin vain rahasta.
Tämä on ensimmäinen kerta valtiovarainministerinä, kun sanon, että kyse on vain rahasta. Mutta näin se on. Sen sijaan yhteiskunnassa tapahtuvat muutokset massasiirtolaisuuden myötä, laajat ja syvät sosiaaliset, kulttuuriset, demografiset vaikutukset, ne ovat käytännössä peruuttamattomia. Enää vuonna 2023 minun ei tarvitse perustella, mitä tarkoitan. Voimme katsoa niihin maihin, joissa politiikalla ei voi enää vaikuttaa. Maahanmuutto on korkeaa politiikkaa. Se on fundamentaalein länsimaita, Eurooppaa ja Suomea uhkaava ilmiö. Ei pelkkä pelko, vaan jatkuvasti koko ajan toteutuva kehityssuunta. Maan turvallisuutta ei voi tarkastella, maan turvallisuutta ei voi suojata ilman sen ymmärtämistä. Suomessa on edelleen vain yksi puolue, joka on tässä järkähtämätön. Hyvät kuulijat, presidentinvaaleihin on alle 2 kuukautta. Myönnän, että tässä tilanteessa hallituksen kakkosministerinä sitä tuskin huomaa. Ja itse en kaipaa sitä myöskään. Tämä on ainoa vaali, jossa puolueen puheenjohtaja, mikäli hän ei ole itse ehdolla, niin ei ole huomion keskipisteenä. Ja olen siitä tällä hetkellä erittäin tyytyväinen. Mutta mitä lähemmäksi tämä vuoden loppu menee, päästään joulun yli, niin todennäköisesti emme mistään muusta puhukaan kuin presidentin vaaleista, ja tämä käy minulle oikein hyvin. Varsinkin mikäli puhumme erityisesti presidentille kuuluvista tehtävistä ja presidentin osaamisesta, emme niinkään presidentin tai hänen puolisonsa vaatekaapista tai lempiruuista. Mutta presidentinvaalit tosiaan ovat ainoat, jotka eivät rasita puolueen puheenjohtajaa. Ja tämä kun on vähintään yhdet vaalit joka vuosi, niin se on tietenkin puolueorganisaatiolle ja johdolle hyvin raskasta. Tiedän, että Jussi on kiertänyt jo pitkään viikkoja, kuukausia ympäri Suomea ja paneeleita on koko ajan. Se on kovaa hommaa, mutta onneksi hän on saanut nyt levätä jo muutaman vuoden ainakin näistä hommista. Mutta kuvasin tätä muuttunutta poliittista ympäristöä. Jussin ei ole tarvinnut siirtää itseään tässä muuttuneessa tilanteessa. Hän seisoo paikallaan ja muut ympärillä siirtyvät. En voi olla muistelematta 6 vuoden takaisia presidentinvaaleja ja niiden keskusteluja. Muutos on ollut aivan valtaisa, vaikka osa ehdokkaistakin on tismalleen samoja. Näissä vuoden 2018 vaaleissa Laura kokosi eduskuntaryhmän halkeamisen jälkeen näitä railoja meidän omalla kentällämme ja teki hyvää työtä. Ja nyt on Jussin vuoro. Tarkka ja syvään ymmärrykseen ja perehtyneisyyteen perustuva ulko- ja turvallisuuspoliittinen ja kansainvälisten suhteiden analyysikyky, suurvaltarealismin ymmärrys, Venäjän tuntemus, poliittisen opportunismin puute ja erityisesti tinkimätön Suomen ja suomalaisten puolustaminen silloinkin, kun se ei ollut vielä muotia. Siinä on hyvin yksinkertainen, mutta näissä kisoissa täysin ainutlaatuinen yhdistelmä perussuomalaisen presidenttiehdokkaan ominaisuuksia. Hän on johdonmukainen, hän on kumartelematon ja älyssä aivan erityisesti omassa sarjassaan. Ryvetetty toki, kuten jokainen suuri perussuomalainen ja vähän pienempikin, mutta ei sillä tavalla, joka kansaa lainkaan haittaisi. Näen jo, että alkaa mennä liian suureelliseksi ja saan jo pahaa silmää itse ehdokkaalta, joten kiitos. Lopetan puheenvuoroni hieman maanläheisemmin ja sanoisinko intiimin. Enkä katso sinne päin, kun puhun. Olen tuntenut Jussin kauan. Vuosien kuluessa asioita vain tapahtui. Tuli uusia tehtäviä, vaikeita paikkoja, piti olla enemmän esillä. Voittoja, vähän onnenkantamoisiakin.
puheenjohtajuutta, puhemieheyttä. Minullekin siinä sivussa tällaisia paikkoja, joista en koskaan osannut haaveilla tai jota en osannut koskaan oikeasti edes tavoitella. En usko, että kumpikaan meistä on lapsuuden tai nuoruuden haaveammatissa, mutta tässäpä sätkimme. Johtavatko asiat vain toisiinsa, eikä kääntyäkään voi? Ehkä näin tapahtuu. Mutta politiikan aiheuttamista, välillä kohtuuttomistakin henkilökohtaisista epämukavuuksista huolimatta, ylimpänä on velvollisuus sydämeen ja aivokuorelle kiinnittynyt palo, välttämättömyys, pakko tehdä töitä tämän maan eteen. Rakkaus omaan maahan, omaan kansaan, kieleen, suomalaiseen olemiseen. Se ei ole vain puolustamisen, vaan kaiken taistelun ja näiden iskujen arvoista. Joskus vuosia sitten pienissä humalissamme nauroimme, että varmaan Jussia ja Hillaa saa joskus vielä kätellä itsenäisyyspäivänä presidentin linnassa, kun kerran kaikkea vaan näyttää tapahtuvan. Miksei sitten sitäkin? Olen todella iloinen, todella kiitollinen paitsi puolueeni tämän maan puolesta, että Jussi suostui tähän kisaan. Hänestä tulisi Suomen paras presidentti. Ja hyvät kuulijat, siinäkin tapauksessa, että hän olisi Suomen presidentti, niin hän on edelleen se sama mies, jonka minä tunnen, johon minä luotan ja josta minä ihan hirveästi pidän. Hyvää kampanjaa, Jussi, ja tule tänne. Jessica, puoluesihteeri Harri, ministeri Ville ja ministeri ja puolueemme puheenjohtaja Riikka. Hyvät perussuomalaiset ja kaikki muutkin suomalaiset. Tervetuloa myös minun puolestani tähän niin sanottuun kampanjan starttiin. Riikka sanoi, että presidentinvaalit ovat ainoat vaalit, joissa puolueen puheenjohtaja ei ole tapahtumien keskipisteessä. Palasin mielessäni vuoteen 2018 ja sanon, että exactly my thoughts. Kyllä. Presidentinvaalien loppusuora on alkamassa ja todennäköisesti vasta tässä vaiheessa suuri yleisö alkaa havahtua vaalien läheisyyteen ja pohtia tarkemmin ehdokkaan valintaa. Ehdokkaiden näkökulmasta vaalit ovat olleet käynnissä jo pitkään ja työllistäneet maakunnissa kiertämisen, vaalikoneisiin vastaamisen, vaalipaneelien ja haastattelujen merkeissä. Nämä vaalit eroavat monessa suhteessa vuoden 2018 vaaleista. Ensinnäkin istuvan presidentin kausien tullessa täyteen on mahdotonta sanoa minkäänlaisella varmuudella, kuka nämä vaalit voittaa. Media toki on jo pitkän aikaa jakanut palkintoja etukäteen, mutta kuten Gallup-kehitys osoittaa, on eri asia olla periaatteessa valmis äänestämään jotakuta ja todella äänestää häntä. Asetelmaa on myös pitkään yritetty rakentaa ehdokkaiden Stubb ja Haavisto kaksintaisteluksi, varmaankin siksi, että pääkaupunkiseudun kuplasta katsottuna kumpikin on liberaalina ja
avointen rajojen nimiin vannovana ehdokkaana mieluisa vaihtoehto. Todellisuudessa tilanne on kuitenkin auki. Jos perussuomalaisia ja perussuomalaisten arvoja ja tavoitteita kannattavat suomalaiset käyvät äänestämässä perussuomalaista ehdokasta, on hyvin todennäköistä, että se riittää toiselle kierrokselle. Ja toisella kierroksella kaikki on mahdollista. Näille vaaleille on ominaista myös se, että niissä on suuri joukko ehdokkaita, joilla on presidentin tehtävän menestyksekkääseen hoitoon liittyvää kokemusta ja tietotaitoa. Tällä viittaan sekä ulkopolitiikan ja kansainvälisten asioiden parissa työskentelyyn että yleiseen politiikan teon kokemukseen. On toki niitäkin, jotka pyrkivät tekemään kokemattomuudesta hyveen ja tarjoamaan itseään ryvettymättömänä ja korruptoitumattomana, raikkaana politiikan ulkopuolisena vaihtoehtona, mutta kyllä tosiasia on se, että harvassa tehtävässä kokemuksesta on haittaa. Presidentti, kuten perustuslaissa todetaan, toimii yhteistyössä eduskunnan luottamusta nauttivan valtioneuvoston kanssa. Hän ei työskentele umpiossa ja erillään muista instituutioista. Yhteistyölle on parhaat edellytykset, kun presidentti tietää, mitkä ovat politiikan ja päätöksenteon realiteetit ja lainalaisuudet. Mutta kaikkein voimakkaimmin nämä vaalit eroavat edellisistä ja kaikista aiemmista on siinä, että maailma ja olosuhteet ovat muuttuneet täysin. Tasavallan presidentti on perinteisesti nähty jatkuvuuden ja muuttumattomuuden takuumiehenä, mutta nyt me, Eurooppa ja koko maailma, olemme myllerryksen ja vanhan maailmanjärjestyksen romuttumisen keskellä. Päätöksentekijän, myös presidentin, tärkein henkilökohtainen ominaisuus on kyky ja halu tarkastella ympärillä tapahtuvia asioita realistisesti ja silmät auki. Kyky ja halu tehdä havainnoistaan oikeita analyysejä. Kyky ja halu reagoida ympärillä tapahtuviin asioihin niiden vaatimalla tavalla ja niiden vaatimalla nopeudella. Suomen kaltaisella pienellä maalla ei vihamielisessä ympäristössä ole varaa päättäjiin, joilla on taipumusta sinisilmäisyyteen, hyväuskoisuuteen ja toiveajatteluun. Me kaikki toivomme, että maailma olisi hyvä paikka ja että se kehittyisi myönteiseen suuntaan. Mutta me emme saa antaa tämän toiveen sumentaa silmiämme ja estää näkemästä vaaroja ja kielteisiä ilmiöitä. Tilannetajun ja realismin lisäksi merkitystä on ehdokkaan arvomaailmalla ja sillä, mitkä ovat hänen prioriteettejaan. Oma ja perussuomalainen arvopohja on se, että Suomi on suomalaisten kotimaa, suomalaisten ainoa kotimaa, suomen kielen turvapaikka tässä pahassa maailmassa. Suomen ja suomalaisten turvallisuus ja hyvinvointi ovat meidän arvopohjamme nyt ja tulevaisuudessa. Presidentin tehtävä on omalta osaltaan ja yhteistyössä muiden päätöksentekijöiden kanssa tunnistaa, ehkäistä ja ratkaista sisäisiä ja ulkoisia vaaroja ja ongelmia, jotka uhkaavat näitä perusarvoja. Tämä ei ole ristiriidassa globaalien, esimerkiksi maailman köyhyyteen tai ilmastonmuutokseen liittyvien tavoitteiden kanssa. Mutta näitä viimeksi mainittuja tavoitteita ei voi eikä pidä edistää suomalaisten turvallisuuden ja hyvinvoinnin kustannuksella. Nykyisen perustuslain oloissa tasavallan presidentin tärkein tehtäväkenttä ja vastuualue on ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen. Toisen maailmansodan jälkeen ja kylmän sodan aikana
ulko- ja turvallisuuspolitiikka oli herkkää nuoralla tanssimista, jossa yhtäältä pyrittiin kiinnittymään länteen niin tiiviisti kuin mahdollista, ja toisaalta välttämään kaikkea, mikä olisi itänaapurissa tulkittu provokatiiviseksi. Suomeen muodostui kieli keskellä suuta puhumisen kulttuuri, josta ei oikein vapauduttu Neuvostoliiton hajoamisen jälkeenkään. Suurin syy tähän epäilemättä oli se, että toisin kuin vaikkapa Baltian maissa, meillä ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtotehtävät säilyivät sellaisten ihmisten käsissä, joiden ajattelutavat ja asenteet olivat muodostuneet kylmän sodan ja YYA-sopimuksen vuosina. NATOon haluttiin pitää hajurakoa, kun taas Venäjän kehitys nähtiin vaaleanpunaisten silmälasien läpi. Nämä ihmiset ärähtivät herkästi, jos joku kyseenalaisti vallitsevia totuuksia tai erehtyi pitämään Venäjää ja Venäjän kaasuputkihankkeita turvallisuuspoliittisena kysymyksenä. Kriittiset puheet leimattiin russofobiaksi. Viime vuoden helmikuussa kaikki muuttui. Ymmärrettiin, että Venäjää koskeva analyysimme oli ollut virheellinen. Ja virheelliseen analyysiin perustunut strategia aikansa elänyt. Havahduttiin siihen, että Venäjällä on omat imperialistiset tavoitteensa, emmekä me voi vaikuttaa niihin tavoitteisiin, voimme ainoastaan parhaamme mukaan suojautua niiltä. Koska on vaikea myöntää ollensa väärässä ja muuttaneensa mieltään, alkoi kilpalaulanta siitä, kuka on kauimmin ja ensimmäisenä kannattanut sotilaallista liittoutumista. Vanhojen virheiden pöyhiminen jälkiviisastelun merkeissä ei ole mielekästä, mutta vanhoja virheitä on syytä tarkastella, jotta niitä ei toistettaisi. Jokainen kriisi on mahdollisuus oppia ja viisastua. Systemaattinen väärässä oleminen taas kertoo ehdokkaasta ja hänen kyvystään arvioida ympärillään tapahtuvia asioita. Viimeisten 15 vuoden aikana suomalaiset päätöksentekijät antoivat Putinille hopeatarjottimella työkaluja maamme vahingoittamiseen ja rakensi yhteiskuntamme sisään haavoittuvuuksia, joita vihamielinen taho pystyy hyödyntämään. Mainitsen muutamia esimerkkejä. Liittyminen jalkaväkimiinat kieltävään Ottawan sopimukseen, jonka ministeri Rydman mainitsikin. Kaksoiskansalaisuuden mahdollistaminen täällä asuville venäläisille ja kaksoiskansalaisten esteetön pääsy myös puolustushallinnon ja sisäisen turvallisuuden virkoihin. Venäläisten mahdollisuus ostaa lähes rajoituksetta kiinteistöjä ja maa-alueita. Sekä kaksoiskansalaisuuteen että omistuksiin liittyy se riski, että niillä luotiin Suomeen venäläisiä intressejä, joita Venäjä voi tarpeen tullen lähteä suojelemaan. Me tiedämme, että venäläisiä ei syrjitä eikä sorreta Suomessa, mutta suuri yleisö Venäjällä ei tiedä. Ja juuri sille yleisölle Kremlin propaganda on suunnattu. Suuri yleisö Venäjällä uskoi myös sen, että venäläisiä sorretaan Ukrainassa. Tällaiset riskit, samoin kuin energiakauppaan liittyneet riskit, eivät tulleet puun takaa. Ne olivat ennakoitavissa, koska Venäjän kehitys oli kaikkien nähtävillä. Osa päättäjistämme, esimerkiksi kaasuputkilobbarit, eivät piitanneet riskeistä, koska heillä oli asiaan liittyviä taloudellisia intressejä. Mutta osa ei nähnyt niitä, koska heillä ei ollut halua tai kykyä arvioida tapahtumia realistisesti. Hyväuskoisuus, sinisilmäisyys, toiveajattelu ja yletön kehitysoptimismi johtavat virheellisiin päätöksiin. Halutaan kovasti, että maailma olisi tietynlainen, ja sitten uskotaan, että kovasti haluamalla maailma muuttuisi sellaiseksi. Minua moititaan usein synkkyydestä, negatiivisuudesta ja positiivisen vision puuttumisesta.
Edustan sitä koulukuntaa, jossa päätöksentekijän tehtävä ei ole viihdyttää kansalaisia ja tehdä sirkustemppuja, vaan tunnistaa, ehkäistä ja ratkaista maahan ja kansaan kohdistuvia ongelmia ja uhkia. Tällä tavoin yhteiskunta voidaan pitää turvallisempana, ja kun yhteiskunta on turvallinen, ihmiset voivat keksiä itse positiivisia visioita, kukin mielensä mukaisesti. Tasavallan presidentin tärkein perustuslaissa mainittu tehtäväkenttä on siis ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen. Niin kiinnostava kuin tämä sektori onkin, se tuskin yksinään selittää sitä, että äänestysaktiivisuus presidentinvaaleissa on perinteisesti niin korkea. Presidentti-instituutiolla on suomalaisille paljon laajempi merkitys. Hänet nähdään itsenäisenä, suoraan kansalta mandaattinsa saaneena instituutiona ja vastapainona nopeatempoiselle ja usein pinnalliselle päivän politiikalle. Joku kutsuu häntä arvojohtajaksi, itse kutsuisin häntä ylimmäksi kansalaiskeskustelijaksi, jonka tehtävä on nostaa keskusteluun suuria, kansakunnalle tärkeitä kysymyksiä, etenkin niitä, jotka muuten jäävät liian vähälle huomiolle. Uuden vuoden puhe lienee yksi tämän funktion tärkeimmistä ilmentymistä. Tarve pystyä tunnistamaan, ehkäisemään ja ratkaisemaan uhkia ja ongelmia ei tietenkään rajoitu ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan. Maahanmuuttoon ja sitä koskevaan keskusteluun liittyy hyvin samanlaisia ongelmia kuin aiemmin Venäjään. Humanitaarisin ja perheperustein maahan tulleiden ihmisten heikko integroituminen työmarkkinoille, asuinalueiden ja koulujen eriytyminen, lisääntyvä väkivalta- ja omaisuusrikollisuus, orjatyösuhteiden syntyminen matalapalkka-aloille, uskonnollinen radikalismi ja kaikki muutkin maahanmuuton lieveilmiöt ovat olleet nähtävillä vuosikymmeniä. Ruotsi on ollut kuin näyteikkuna siihen, minne me olemme menossa 10-15 vuoden viiveellä. Silti kaikki ikävät ilmiöt tuntuvat tulevan niin medialle kuin päättäjillekin yllätyksenä. Kaikki maahanmuuttoon liittyvät politiikkatoimet ovat lähteneet siitä optimistisesta oletuksesta, että vaikka tähän asti ehkä onkin mennyt vähän huonosti, aivan pian alkaa mennä paremmin. Osa näkee ongelmat, mutta ei piittaa niistä, koska heidän prioriteettilistallaan suomalaisten turvallisuus ja hyvinvointi tai julkinen talous eivät ole kärkisijoilla. Osa ei välitä ongelmista, koska heillä on oma taloudellinen intressinsä. Maahanmuutto ja nimenomaan kotoutumisen epäonnistuminen työllistävät valtavan armeijan erilaisia kotouttamiskoordinaattoreita sekä julkisella että yksityisellä sektorilla. Ja sitten ovat ne, joilta sinisilmäisyys, hyväuskoisuus, toiveajattelu ja optimismi sumentavat näön. Äänestäjillä on erilaisia preferenssejä ja siksi on hyvä, että on erilaisia ehdokkaitakin. Minä lähden siitä, että Suomi on suomalaisten kotimaa ja edunvalvoja. Presidentin ja muiden päättäjien ensisijainen tehtävä on puolustaa suomalaisia niin ulkoisilta kuin sisäisiltäkin vaaroilta ja huolehtia siitä, että tavallisilla ihmisillä on mahdollisuus elää turvassa niin taloudellisesti kuin fyysisesti.
Tämä ei tarkoita kyynistä suhtautumista muuhun maailmaan. Suomen tulee edistää rauhaa, ilmastonmuutoksen ja köyhyyden torjuntaa ja muita hyviä asioita myös rajojensa ulkopuolella, mutta ei turvallisuuden ja hyvinvoinnin kustannuksella. Tämä on meidän moraalinen positiomme, mutta se on myös käytännöllinen kysymys. Vain hyvinvoiva Suomi voi olla kokoaan suurempi tai edes kokoisensa toimija maailmalla. Kiitoksia. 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 Iso kiitos Jussi ja kaikki muutkin puhujat. Eiköhän anneta puhujille vielä kerran raikuvat aplodit. Kiitos myös kaikille vieraille ja kuulijoille, jotka olette, ja tukijoille, jotka olette tänä iltana tänne tullut etäyhteyksin tai paikan päälle. Teidän toive siitä, että saadaanko me se vaalivideo vielä toisen kerran tänne screenille, niin on kuultu ja me saadaan se tähän loppuun. Loppuun saadaan se vielä, mutta ennen sitä vaalivideo tulee 7:30 aikaan nettiin. Pyydän katsomaan sitä, jakamaan sitä, kuin myös kaikkea muutakin vaalimateriaalia. Täällä on vielä tuolla taustaseinällä vähän naposteltavaa ja baari on auki. Ravintola on meillä 9 asti illalla täällä käytössä, joten nauttikaa toistenne seurasta, tarjoiluista ja pidetään hauska ilta täällä. Sen jälkeen siirrytään viikonlopun viettoon, mikä tietysti useimmille tarkoittaa makkaranpaistoa tai jotain muuta yhtä hauskaa. Täältä erää live-lähetys päättyy tähän ja pyydän sen verran vielä keskittymään, että se video saadaan seuraavaksi näytölle. Kiitos. Suomi tarvitsee sellaisen presidentin, joka kykenee ennakoimaan tulevaisuutta. Ei sellaista, joka herää todellisuuteen katastrofin jo ollessa päällä. Jussi on ollut koko ajan oikeassa kaikesta. Maahanmuutosta, Venäjästä, Natosta, taloudesta, kaikista Suomen kohtalon kysymyksistä. Presidentti joutuu usein varsin kovan paineen alle. Ajatuksen on pysyttävä kirkkaana myöskin niissä paineisissa hetkissä. Jussi on yksi kylmähermoisimmista poliitikoista, mitä tiedän. Ja hän ei hetkeksikään unohda sitä, mikä on kaikkein tärkeintä. Hänelle Suomen etu tulee aina ykkösenä. Jussi Halla-aho, Suomen presidentiksi.